Lämpimästi tervetuloa takaisin Putouksen pariin. Nyt on illan viimeisen sketsihamman vuoro näyttää oma versionsa suosikkiohjelmastaan. Noin, paljon parempi. Onpa kiva olla taas töissä. Kuten vanha afrikkalainen sananlasku sanoa, kova työ tuottaa iloa. Paitsi orille, eilen se ei tuota yhtään mitään. Huhuhu, mie floppaan. Sergei, entinen poikaystäväni, nykyinen kämppikseni, jolla odotin kauan mielikuvituslasta. Meidän täytyy puhua. Marianna, entinen tyttöystäväni, joka ensimmäisesti tappaa. Ja onko sitten rakastuin ollessamme yhdessä mielisairaalassa. Munkin pitää puhua sun kanssa. Marianna, mun eli Monikan entinen paras ystävä, jolla oli salasuhde mun kihlattuun. Ja Sergei, mun eli Monikan entisen parhaan ystävän Mariannan entinen poikaystävä. Mun täytyy puhua teidän molempien kanssa. Mutta keskustelu täytyy pitää sitten salassa, että onneksi tultiin tänne keskelle vilkasta baaria. Meidän ei olisi pitänyt sijoittaa kaikkia meidän rahoja niihin osakkeisiin. Nyt kun se firma on mennyt konkurssiin, niin meille ei jää yhtään. Kiitos. Kuka tämä uusi tarjoilija oikein on? Se on Abdul Tuisku. Se muutti Rovaniemeltä tänne Pihlajakadulle, tälle samalle kadulle, missä me kaikki asutaan. Ja se on just aloittanut tässä barbaarissa. Eli tässä ravintolassa, missä me juuri nyt tällä hetkellä istumme. Mä en vielä tiedä miten, mutta musta tuntuu, että tosta jatkasta tulee olemaan meille vielä jollain erityisellä tavalla hyötyä. Yksi olut! Kiitos! Oi samperi, samperi! Onko siulla huolia? Joo, mä oon jo toistakymmentä vuotta yrittänyt löytää mun kadonnutta kaksoisveljää. Mä oon tehnyt kaikki, niin mä oon etsinyt joka paikasta, mut nyt tuntuu, että on aika jo luovuttaa. Sitä paitsi ainoa johtolanka, mikä mulla hänestä on, on tää puolikas valokuva. Hauska sattuma, sillä miullakin on kauan sitten kadonnut kaksoisveliä. Ainoa johtolanka, mikä miulla hänestä on, on tämä puolikas valokuva. Oh. No jaa. Hetkinen. Miten sä yhtäkkiä näytätkin jotenkin niin tutulta? Kuin katsoisi peiliin. Abdul. Kari. Oh. Veli. Tämä on mun elämäni onnellisin päivä! Minullakin tämä menee top vitoseen! Ajattelen, mä löydän mun kauan kadoksessa olleen kaksoisveljen tästä baarista, jossa mä olen istunut imuramassa kaljaa kohta 20 vuotta! Tämä yllättävä juonenkäänne tuntuu melkein epätodelliselta. Tätä täytyy juhlia, odota siinä! Kari Taalasmaa. Minä olen Kari Taalasmaa. Teidän kaukainen tässä sarjassa aiemmin mainitsematon enonne on valitettavasti kuollut. Mutta hän jätti kyllä jälkeensä miljoona perinnön ja te olette ainoa perijä. Ihan totta. Miljoona perinnön ja mä olen ainoa perijä. Kyllä. Ellei nyt jostain satu ilmestymään, sanotaan vaikka teidän kauan kadoksissa ollutta kaksoisveljänne. Kuulitteks te? Miljoona perintö. Se ratkaisee meidän kaikki ongelmat. Me kidnapataan Abdul, laitetaan se häkkiin ja sitten kiristetään ne rahat siltä. Justiin! Miten tuo kuulostaa niin tutulta? No, koska mä tein sen saman jutun 2 vuotta sitten. Niin. Mutta ei siitä silloinkaan tullut mitään seuraamuksia, joten kokeillaan uudestaan. Tässä hieman kuplivaa meille. Odota ihan hetki täällä. Mun pitää hakea yksi juttu. Mikä juttu? No se on pikku yllätys. Mä tuun ihan kohta takaisin.
Tervetuloa takaisin, velipoika. Sä oletkin ainoa asia, joka seisoo enää mun ja miljoonaperinnön välissä. Mutta et kauaa. Et kauaa. Yksi vesi, kiitos. Kiitos, yksi vesi. Onko sinulla kenties tipaton helmikuu meneillään? Mies loppaan. Ei, kun mä oon alkoholisti. Juominen on pilannut kaikki mun ihmissuhteet, avioliiton ja aiheuttanut epäsuorasti mun vanhimman poikani avovaimon ja erään nimeltä mainitsemattoman kansanedustajan kuoleman. Mutta nyt toi sun viaton vitsis suisti mut totaalisesti pois raiteilta, joten mä voin aloittaa uuden putken tuplagin! Kuka sinä olet? Mie on Tuiskun Abdul. Ei, kuule, ollaanko me oltu koskaan sille? Ei, käsittääkseni. Ei, se voidaan korjata. Kato, eihän susta ikinä voi tulla kunnon pileä katulasta, laista, ellei sulla ole ollut pientä salasuudetta mun kanssa. Maaret! Mitä täällä tapahtuu? Ismo! Mä oon etsinyt sua täältä. Tunnustaakseni sulle rakkauteni ja pyytääkseni sua vaimokseni. Ja mitä täällä tapahtuu? Sä pelehdit jonkun gigolon kanssa. On tässä nyt väärin käsitys. Pidä sinä turpas kiinni! Te rovaniemeläiset ootte just tollasia. Tuutte tänne ja viette meidän naiset. Totta. Oi, Ismo rakas, kun sun kanssa mä olin vaan säälistää. Ja sinä! Mä en enää koskaan halua nähdä sua. Nyt sä lähdet täältä. Etkä tuu takaisin. Hyvä on. Mä lähden, mutta mä tulen takaisin. Parin tuotantokauden jälkeen, kato, mulla on sopimuksessa sellainen kohta. I'll be back! Hei, kiitos, hei. Kiitos käynnistä. Selvitetään tää juttu. Sillä tavalla, joka soveltuu perheohjelmaan, eikä venytä liikaa budjettia. Et jos mä ehdin ensin. Et jos mä ehdin ensin! Seis! Ennen kuin kukaan teistä tekee mitään harkitsematonta, minun täytyy kertoa teille totuus. Nimittäin, mie olen raskaana. Oh! Ja yksi teistä on tämän lapsen isä. Oh! Tai äiti. Oh! Tunteisiin sisimpaani matkustan, joo ja niin. Taakse verhon kurkistan, en enää jää vain paikoilleen. Siinä oli illan viimeinen sketsihahmo, muista äänestää. Noni, hopi, katsomoon. Ei siinä ollut koko jakso, mene katsomoon katsomaan loput.